Hei kaikki ihmiset siellä ruudun toisella puolella. Täällä on Bulletproofin porukat ja me ajateltiin tänään kuvata tämmönen vähän niinku vlogi, mutta me mennään skateparkkiin. Joo ja no nähdään siellä, me kuvataan matkalta vähän sinne menoa ja no nähdään siellä ja moi! Elikkä me lopetetaan nyt tää video, me ei enää tehdä tältä klippejä, mutta tältä reissulta tehdään vielä ehkä pari klippiä. Eli Se on... moi!